silloin kun mä lähdin tähän diettiin, mä ryhdyin tähän, niin mä päätin mennä. Niin en mä voinut ikinä kuvitella, että tästä tulisi näin raskasta. Henkisellä tasolla tässä punnitaan kyllä niin kuin kaikki se sun sisu, se suomalainen sisu, se jaksaminen, siis suoraan sanottuna sellainen jääräpäisyys, että sä vaan meet ja teet, etkä mieti. Mulla on ollut henkisenä tukena isoveljeni Mika ja PT Jari Leskinen, ja omalla tavallaan näitä kahta henkilöä seuratessa on pystynyt vähän itsellekin luomaan semmoista uskoa tähän tekemiseen. Et jos he on pystynyt siihen niin ja he pystyy kerta toisensa jälkeen, niin kyllä mäkin pystyn tähän näin. Jukka Mykselä, viimein Helsinkiin! Suomen mestaruus, vuosimallia 2016! Tässä dietillä oppii arvostamaan niin kuin yksinkertaisenkin ruoan makua ylitse kaiken muun. Kun sulla on nälkä ja sä oot ollut 15 viikkoa dietillä, niin se kana- ja riisiateria avokadon kanssa tai jonkun muun vihannesten kanssa, niin se on lähes kurmea ateria. Ja sen tietää vain dietillä ollessaan, miten ruoan maku muuttuu yhä paremmaksi ja paremmaksi, vaikka se ruoka on yhä yksinkertaisempaa ja yksinkertaisempaa. Sinun pitää koko ajan pysyä tässä hetkessä dietillä. Se on aika jännä, se eroaa siitä normaalielämästä, missä katsotaan koko ajan tulevaisuuteen. Ja sillä tavalla sen jaksaa. Ei pidä se on kuin armeija. Dieetti on kuin armeija. Et joko sä voit taistella sitä vastaan sitä ajatusta, että sä oot täällä 12 kuukautta, tai sä voit hyväksyä se ja mennä päivän kerrallaan. Dieetti on sellainen. Damn good coffee. Hirveän vaikeeta sanoa sitä tarkkaa aikaa, milloin sä päätät lähteä kehorakennuskisoihin. Mä oon aina sanonut kaikille, että kehorakennuskisoihin tai ylipäätänsä fitnesslajeihin ei kannattaisi koskaan lähteä ihan vaan sen takia, että joku muu sanoo. Sun pitää ehdottomasti lähteä kisoihin, kun sä itse haluat sinne lähteä. Ja näin on mulla käynyt. Mä oon 18 vuotta käynyt salilla, mä oon yli 30 ja mä oon joka vuosi ajatellut, että ensi vuonna. Mutta mä en ole koskaan ollut valmis. Ja mä pohdin tässä vähän aikaa, että mikähän se sitten oli se semmonen katalyytti ja se semmonen se lopullinen päätös, että hei nyt mä uskallan lähteä kisoihin. Nyt tää on se vuosi. Ja se oli niinkin filosofinen asia kuin se, että mä lopulta uskoin itseeni.
dietit on rakennettu silleen, että dietin alkuvaiheessa, kun sulla on energiaa ja sulla on vielä nestettä kehossa ja sulla on muutenkin sellainen voimakas olo, niin vähän raskaammat treenit on sijoitettu sinne dietin alkuvaiheeseen. Raskas treeni tarkoittaa sitä, että sarjat on vähän lyhyempiä ja painot on vähän isompia. Et silloin vielä voidaan tehdä raskaita maastavetoja ja raskaita penkkipunnaruksia ja raskaita kyykkyjä. Ajetaan niin sitä kroppaa, käytetään sitä energiaa hyödyksi silloin siinä alussa ja pystytään treenaamaan isolla painolla. Tulee. Vielä tulee. ...84,6 oli paino. Siennäli ihan hyvä move. Tänä kesänä sitten niin otettiin astetta rajumpi vaihe päälle, pikkasen ammattimaisemmin tehtiin diettiä, vedettiin semmonen 12 viikon diettirykäsy, joka sitten huipentui ihan siihen, että tehtiin ihan kaikki ne samat toimenpiteet kuin ennen kisoja. Ja katsottiin, että miltä se kunto näyttää, kuinka kuivaksi se saadaan, kuinka paineiseksi se saadaan. Ja otettiin vielä fotoshootti salilla, että nimenomaan haettiin sitä samaa, simuloitiin sitä kisatilannetta, katsottiin miten se pää kestää niitä dietin viimeisiä viikkoja, kun syödään vähän se ja vähän tehdään enemmän aerobista. No se kunto oli loistava, siis se onnistui paremmin se dietti kuin olisi voinut ikinä kuvitellakaan ja mä olin itse tosi tyytyväinen siihen. No siitä viikko, niin mä kävin hieronnassa ja urheiluhieroja siinä sitten höpötteli mulle, että no miten se on dietti meni ja mä sanoin, no ihan hyvin, että sanoin, no miksi et mene kisoihin tänä vuonna? Mä sanoin, no en mä ole valmis tänä vuonna. Se kysyi multa, no milloin sä oot sit valmis? Et milloin sä oot valmis, jos et sä mene tänä vuonna sinne niin? Ensi vuonna sulla voi olla ensi vuonna liikaa töitä. Sulla voi olla ensi vuonna joku loukkaantuminen, mitä sen takia sä et pysty treenaamaan. Sulla voi olla ensi vuonna parisuhdeongelmia. Sulla voi olla ensi vuonna taloudellisia ongelmia. Milloin sä oot koskaan valmis menemään sen kisoihin, jos et sä päätä mennä sinne nyt? Ja mä jäin vähän pohtimaan, mitä se sanoi. Ja pohdin yön yli sitä, soittelin vähän kavereille ja valmentajalle ja broidille. Ja sitten mä pikkuhiljaa aloin itse uskomaan siihen. Mä en oikeastaan kysynyt heidän mielipidettänsä, vaan mä pohdin sitä omaa päätöstä. Niin lopulta se tuli, kuin semmonen salama kirkkaalta taivaalta, että totta vie. Nyt se on it's now or never. Et mieluummin nyt, koska sit voi sanoa, että sen on tehnyt ja sinne on mennyt. Ja sit voi päättää, meneekö koskaan enää uudestaan. Se oli vitu heavy. Se oli heavy. Sanoinko mä, että se oli heavy? Perus kauppareissu salin jälkeen. Avokado. Noin. Mulla on dietillä niin hyvä muisti, että kun mä oon kattonut sen numero 32, niin kun mä käännän pään pois, niin mä oon unohtanut sen 32. Banaani. They are green because they're envious. 19. Mikä se numero oli? 19. Käydään katsomassa yhtä juttua. I was led to rest. It's enough to make kings
Ne on lauantain tankkauksessa. Hei, ne oli tarjouksessa. Can you feel the love tonight? 1,49. Mä otan valmiiksi. 2 riittää. Arjen säästöä. Tänään hemmotellaan Godaria. Meillä on ollut vaikka mitä arjen säästöä tänään. I think I'm gonna go crazy with this Maitorahka. Maitorahka. Mikä se on englanniksi? Maitorahka? Tästä on joskus heitetty veljeni Mikan kanssa vitsiä, että kaikki sanat voi sanoa englanniksi ihan vaan sanomalla Maitorahka. Lopeta se käden lutkuttaminen. Don't lutcut your arm. Latkat. Sillä jos et sä tiedät oikeat englanninkielistä nimeä, niin sä voit tehdä siitä semmosen... Siitä tulee nimi. Finglishia. Esimerkiksi niinku kurkku, kun ei kukaan koskaan muista mikä se englanniksi se on gurk. Gurk. Mitähän se muuten voisi tarkoittaa? Gurk. Koska sehän on siis englanninkielinen sana. Ihan selkeästi, jos sanot furniture, bird, gurk. Can I have two gurks? Joo, can I have shirt for gurks? Niin sanoi heti, okei. Okay. Näitä tulee kyllä syötyä aika hartaasti ja aika usein. Kanaa, filesuikale. Siellä se lähtee. Vähän rasvasta proteiinia. Oikeesti ihan niinku vakavasti. Me ollaan kävelty molemmin puolin tätä kauppaa, molemmin käytävillä. Ja joka toisen hyllyn välissä on tällaisia juttuja. Että tää ei ole oikeesti hauskaa, kuinka paljon ihmisiä houkutellaan ostamaan kaikkea paskaa karkkia koko matkan. Et eikö tässä voisi olla parsakaalia ja kukkakaalia rivissä, joka toisessa välissä jotain terveellistä? Tässähän nyt niin voidaan ihan selkeästi sanoa, että Jukka on elämän esimerkki siitä, kun asiat tehdään oikein. Tuolla näkyy tuolla lavoilla 90% valitettavasti kisaajista tekee sinne päin asioita. Mutta sitten kun tehdään asioita oikein ja sitten kun tiedetään, että mitä tehdään ja ollaan vähän niin kuin pilkun tarkkoja asioissa, viilataan ja ruvetaan jo viilaamaan niin pieniä nyansseja, niin siinä on hyvä esimerkki, että kun asiat tehdään viimeisen päälle oikein ja älykkäästi ja mietitään asiaa. Miten ne tekee se 90%, jos noin korkea prosenttiluku on, niin väärin sitten siellä? En tiedä, mutta ennen ainakaan lavalla ole kirjoita. Viimeistelystä, kisaväreistä, poseöljyistä, esiintymiseen, line-up-asennoista, ihan siihen, mitä esimerkiksi pakollisten asentojen siirtymistä tehdään. Viimeisen viikon viimeistelyt, hivenaineet, natriumin, kaliumin vaihtelut. Nämä kaikki, jos nämä tiedetään, mitä näitä tehdään ja osataan nämä asiat tehdä oikeasti oikein, niin silloin saadaan lopputulos, mikä on oikeasti kansainvälistä tasoista. Ajetaan se lihas loppuun semmoisella ultimaalisen pitkällä sarjalla. Nyt se Tom Platzvainen grindaaminen. Toistoja vaan tulee. Koittakaa sitä. Vittu. Tommi! Yksenä! No vaan miettii tuolla tulevia sarjoja. Ja sitten 10 toistoa ja
pudotussarja ja oksennus tulee. Mä mietin vaan tässä koko ajan, että miten se mutakakku maistuu, mitä mä syön kisojen jälkeen ja kuinka mä käyn susia syömässä 35 palaa ja kuinka mä tuhoan semmoset 3-4 pulloa valkoviiniä ja mä saan siitä voimaa. Paikalla laskettu, mulla on meidän ekasarjan vasemmuuta on 15 viikkoa 10. Käydään vähän ylhäällä, vaikka aivan Nikami sanoo vetä. Siellä vatsa jalkojen nosto vähän siinä roikkoen, niin aukeaa selkä sanoo kyykys. Ja tekee hyvää. Jari on kyllä oikeesti satana Mad Max 3 se mother. Welcome to Thunderdome. 2 man enter. 1 man leave. Se on just Jarin treenissä, mutta 2 man enter. 1 man leave. Ihan hyvä fiilis. Siis nyt on niinku, ehkä enemmän semmoinen motivaatio. En mä tiedä fiiliksestä, mutta nyt on niinku motivaatio tehdä. Niin, ja se on kuitenkin sen jaksamisen kannalta. Niin. Mä mietin niinku itse aina sitä, että kun puhutaan ylikunnosta ja muusta, niin mä oon sitä mieltä, että niin kauan kun se pää pitää, niin vittu se kunto pitää. Joo, niin on, just tää. Nyt mä tekee hittoa. Noniin, nähdään. Vieläkö sä sieltä raukaa lailla? Totta kai. Joo. Ja puoli kiloa riittää. No se vaihtelee, mutta ihan riittävästi. Tsemppiä. Yes, moro. Mikä on niin kuin kehorakentajan työmoraalin tämmönen ilmentymä? Se on Arto Bainia. 14 treeniä viikkoon. Wagnerin 4-osainen sinfonia ja raakaa jauhelihaa. Master ja Apprentice. Tää on just niinku bodybuilding, seriousness of bodybuilding. Niinku, jaksaisko tätä, jos ei vähän olisi pilkettä ilmakoulusta? Ei jaksaisi. Kimi, laita tähän rockin. East versus West. Mä oon se East ja sä oot West. Niin, eikö mä Mä oon? oon se itä. Mä oon se Dolph Lundgren, sä oot se Rocky. Kyllä. No totta, mutta mä kaikki kuitenkin muistaa. Mä voitin. Kuitenkin. I will break you. It's a true case of David and Goliath here. It's unbelievable the condition of both men, but the Russian champion. I must break you. Oh, 今これイバン・ドラゴンは大きいバルから対して Aina pitää varppaa pikkuveli. Aina. Okei, ja sit tuplakerrasta. Katot jalat kohilleen, vatsaat on nätisti. Noin. Just noin. Siinä. Ja just se pieni loks, se on siinä. Ja pidät siinä. Täydellinen. TV selkä edestä. Siirtyy takas siihen nättiin asentoon. Katot jalat taas, sitten on kohillaan. Jalat ensin. Ja sit vaan rennosti. Puu. Ja pieni etu, pikkasen etunoja. Siinä, se on siinä. Hyvä. Pitää siinä.
Jalat pysyy nätisti koukussa. Noin. Ja rintasivut. Ihan nätin näköisesti silleen siirryt. Noin, ja sitten locks. Hyvä. Se on siinä. Pitää siinä. Toi on sun yksi kovimmista poseista. Yes. Ja tuplat takaa. Viikkoa. Mä oon saanut mun treeniohjelman tälle viikolle, mun ruokavalio tälle viikolle. And it's fucking rough. Nyt siis todella ei anneta yhtään periksi. Nyt väännetään niin pirun kovaa duunia, että me saadaan se paketti vielä kuivemmaksi ja vielä kireemmäksi sinne lavalle. Mä sain palautetta kaikilta, että mä näytin todella hyvältä. Ei ollenkaan nesteiseltä, ei ollenkaan kaikki oli niin kuin piti, mutta silti tosi moni ammattilainen sanoi rakentavalla palautteena, jos sä saat pikkasen kireämmäksi sen paketin ja pikkasen kuivemmaksi sen paketin, niin se on siinä. Se kisa on sun. Nyt se motivaatio on niin korkealla ja kaikki tää hauska, mitä me päästiin tekemään tässä, kaikki tää tämmönen muu elämä, minkä sä jaksat sovittaa sen tekemisen ympärille. Et sä et vaan keskity siihen saliin, vaan sä annat aikaa kaikille hauskanpidolle. Niin se antaa sulle energiaa siihen tekemiseen ja sä jaksat tehdä asiat paremmin. Niin mulla on nyt niin hyvä fiilis siitä Jyväskylän kisasta, siitä voitosta, siitä tunteesta, siitä euforisesta suoraan sanottuna tunteesta, siitä, että se pitkä dieetti, se pitkä koettelemus, se kaikki jännitys on pois. Niin nyt mä pystyn kanavoimaan sen siihen superkovaan treenaamiseen, siihen no compromises treeniin. Ei, mä vaihan oikeesti podauksen tähän. Se on niinku siinä. Se oli, unohdetaan koko podaus. Se on tossa noin. Ei vielä. Tosissaan 6 päivää jäljellä Lahteen. Nyt olisi se H-hetki, nyt on se näytön paikka. Jyväskylä oli pelkkä show suoraan sanottuna. Ja niin mä sen teinkin. Mä tein sen showna. Mä vedin sen over the top. Mä tein vlogia sieltä, mä pidin hauskaa. Mut nyt on kaikki fokus tähän Lahteen. Nyt ei enää pelleillä, nyt ei enää hauskaa tää homma, vaikka pilkes silmäkulmassa pitääkin olla kaikessa mitä sä teet. Viime viikko oli rajuin viikko niin kuin treenien ja aerobisen suhteen. Me haluttiin viime viikolla vielä 2 viikkoa ennen Lahtea niin nostaa kulutus vielä ihan huippuunsa.
Ja totta vien mä sain kiristettyä kuntoon vielä viime viikon aikana muutamasta gramma. Ja Jyväskylähän me lähdettiin semmosella painolla, että piti tiputtaa yli 3 kiloa. Nyt mun aamupaino on 81. Eli me ollaan erittäin lähellä kisapainoa, joka on alle 80. Kunto on kiristynyt, kroppa on kivistynyt ja mieli on tosi vahva nyt tällä hetkellä. Mutta vaikka se mieli on nyt vahva ja se loppu hämöttää, niin sä et saa missään nimessä nyt luovuttaa tällä viimeisellä viikolla. Niin moni kilpailija, niin moni kisailija saattaa tässä viimeisellä viikolla jostain syystä retkahtaa. Ne saattaa syödä herkkuja, ne saattaa pitää taukoa salista, ne kuvittelee, että nyt se työ on tehty, mutta todellisuudessa tällä viimeiselläkin viikolla pitää keskittyä tähän tekemiseen. Ja laittaa kaikki fokus siihen, että se päämäärä on se lahti, jossa sun pitää onnistua ja sun pitää viimeiseen asti jaksaa. Ja mä oon huomannut sen, että mitä pidemmälle tää dieetti menee, niin sitä enemmän se koettelee sun nimenomaan sitä henkistä kanttia. Kroppa voi fyysisesti olla kunnossa, mutta henkinen kantti saattaa pettää ja se saattaa tuoda nesteet sun ihon alle, se saattaa vesittää sun kunnon. Ja nyt just tällä viikolla niin pitää keskittyä nimenomaan siihen henkiseen terveyteen ja pitää varmasti itsensä siinä, että sä onnistut ja sä menestyt, niin silloin kaikki menee tosi hyvin siellä kisoissa. Hopeaa pisteillä 37 on saanut numero 73 Pekka Kotipohja Team Bodybuilding Alliance Ylämyllä. Kultaa pisteellä 15 täysin tuomariäänin. Numero 74 Jukka Nyyssölä Team Majors Helsinki. Jukka Nyyssölä Team Majors Helsinki. Suomen mestaruus Bosmallia 2016. Kyllähän siihen on painettukin oikeesti, siihen on painettu töitä. Kato, tässä se on. Eikö tää kultaa pidä aina niinku silleen... Nyt lähdetään juhlistaa messualueelle. Tässä on semmonen ansaita kyllä nyt. Seriousness of bodybuilding. Jokka. Bros, Nyyssölä Bros. Me olemme ainoat veljekset herrasten veljesten lisäksi ainoat, eiks vaan? Joo, näin se Virtanen Jouni sanoi, että tehtiin historiaa. Hyvin meni ja vapari oli loistava.
Vapari oli hieno. Onnistuiko paremmin Vapari Onnistui. kuin viime? Oliko siinä niinku sitä sulavuutta? Siinä oli enemmän sitä katsetta ja liikettä ja... Nyt pääset nauttimaan, chillailet, fiilistelet ja juo nyt paljon. Mä join jo lonkeroa. Yes. Over and out. Over and out.